Pääsponsori istuisi tähän ja tsekkivihko esille. Nyt seuraa yllätys. Hyvät katselijat, tervetuloa seuraamaan uutta urheilun maailmanennätysyritystä. Johtaja, multilajitaitaja Uno Turhapuro aikoo rikkoa nyt amerikkalaisen U.S. Johnsonin nimissä olevan maailmanennätyksen ja suoriutua 2,5 minuutin aikana 15 eri urheilusuorituksesta. Ja täällä vieressäni on maailman multiurheiluliiton puheenjohtaja Randy Smith, joka vastaa siitä, että yritys onnistuessaan on myöskin hyväksyttävissä. Ja aloitetaan. Paikallenne. Valmiit! Selvä. Nyt se peränä seise. Lähettinee kuusi. Siinä meni Jyrken Sultista paskakoulu. Hevolle Haanelia! Tornilla saatiin. Kuningatar F5. Ratsu F5. Polkka B2, B4. Tornilla, hitsi, nyt tuli kiinni. Moukka H2. Lähetti sen reittämään. Matti. I was little late in the beginning, mutta nyt on kunto kohtalainen. Now is well tried. No, mitä sanot? Uskomatonta.